Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa. Hyvää huomenta. Suomalainen musiikki on jo pitkän aikaa tehnyt Euroopan valloitusta. Maailmalla ovat menestyneet muun muassa Rasmus, Him ja Nightwish. Ja nyt on asialla sitten vähän vanhemmat herrat, Late Birds, ja he ovat saaneet mukaan aika mielenkiintoisia vierailijoita, muun muassa Cat Stevensin. Late Birdsin musiikkia voisi kuvailla sanoilla radioystävällinen voimapop, jossa kitarat soivat kovaa, mutta piano saattaa välillä yllättää balladeen. 5-30 miehen yhdessä on täynnä kokeneita muusikoita. Uusi levy on tehty Yhdysvalloissa kovien kansainvälisten nimien voimin. Mutta silti mä kokisin, että kyllä me ollaan aika suomalainen yhtye. Jos meidän lyriikoita käy läpi ja tsekkaa noita sävellajia, niin kyllä siellä kumminkin sitä suomi-melankolia ja mollisävältä messissä. Ja tällä levyllä mä myös laulan talvesta. Aika harva niin kuin suomalainen yhtye, joka laulaa englanniksi, laulaa talvesta. Mutta mulla huomautettiin just niin kuin joskus kuollut noilla jenkkireissuilla, että mikset sä niin kuin laula Suomesta ja niin kuin niistä meiningeistä, mitä siellä tapahtuu. Et se kiinnostaa varmasti ihmisiä muualla. Ehkä enemmän kuin semmoiset pelkät perusuniversaalit asiat, vaikka toki me niihinkin niin kuin tartutaan biiseissä. Teillä on myös aika kovia vierailijoita tällä levyllä, esimerkiksi Little Steven. No joo, Little Steven päätyi leikkimään Radio DJ:tä meidän Set Free the Radio -nimisessä kappaleessa, joka avaa ton levy. Ja se sopii sikäli aika hyvin kuvioon, että Little Steven pyörittää radio-ohjelmaa USA:lta Underground Garage muistaakseni, jossa Little Steven soittaa musiikkia, jota amerikkalaisilla radioasemilla ei muuten kuule. Ja ehkä tää koko meidän levyn sisältämä musiikki on juuri sellaista musaa, jota joskus aikanaan on soitettu kovastikin radioissa ja soitettu isoilla stadioneillakin vielä niin kuin 15-20 vuotta sitten. Mutta sitten jotenkin sen jälkeen, ehkä just sitä kautta, että radiot on formatoitunut ympäri maailman, niin se on tavallaan hävinnyt foorumi sellaisella musalla. Little Steven on kyllä oli hyvä vierailija. Wayne Kramer, toinen, joka on MC5-yhtyön legendaarinen kitaristi. Ja siellä on Poses-yhtyön jäseniä ja Tom Petty and the Heartbreakersin kiipparisti Ben Montaigne, joka meillä oli ilo myös sadan levillä. Late Birds teki myös kappaleen Johnny Cashin kuolemasta. Mä en ollut itse silloin paikan päällä, mutta legendan mukaan tämä Johnny Cash Jr. Carter Cash oli alkanut itkemään, kun se oli kuullut tämän biisin. Mikä on tietenkin kohottaa mun egoa biisin tekijänä huomattavasti, jos näin oli. Jos sehän sitten itkenyt kauhusta tai surusta. No toivon mukaan se oli sitä, että se oli kauneudesta. Ainakin mun biisin kirjoittaja ego haluaa ajatella niin. Hyvää huomenta, Liisa. Huomenta. Terve.